sanotaan, että ensimmäiset tunnit on tärkeitä ja ensimmäinen päivä, kun vapautuu vankilasta. Ja no, mä vapauduin tänään, loppu koevapaus ja ihan on hyvin mennyt, että kävin heti sinne lähimmässä kaupassa, en ostanut kaljaa, ostin lämpimän teekupin. Siitä mä ajoin kotiin, käytiin vähän ruokakaupoissa ja nyt mä istun kotona, odottelen, että minun lapset pääsee koulusta, tehdään jotain yhdessä. Ja siinä se menee. Ja sitten alkaa arki. Mulla jatkuu se työkokeilu Romanifoorumilla ja kaikki hyvin. Se on itsestään kiinni ja motivaatiosta kiinni, että miten sulla sitten ne asiat lähtee mennä. Siunausta.